Me ajateltiin ekaa kertaa elämässämme ostaa raketteja venetsialaisiin. Se oli semmoinen patalaitelma, missä oli 3 eri pataa ja kerrankin luettiin käyttöohjeet, että miten sitä hommaa kuuluu tehdä. Ja puoliso kävi sen sitten sytyttämässä siitä ja oltiin kaikki silleen yli 10 metrin päässä siitä padasta. Ja sitten yhtäkkiä se kuului semmoinen kova pamaus ja se ampui kaikki raketit kerralla sinne ja sitten se vaan niin kuin räjähti koko homma. Ja sieltä lensi jotain todella kovaa mun silmään. Mut otettiin osastolle, koska mulla oli nenä murtunut. Mulla oli aivotärähdys ja tietysti tää silmä oli sokeana. Aluksi oli toivoa, että jos mä rupesin näkemään sen silmän kanssa, ajateltiin, että siellä on vaan turvatusta tai verta siellä edessä, että mä en näe sen takia. Niin lopulta todettiin, että luultavasti se jää sokeaksi. Että sitä ei pystytä pelastamaan sitä silmää.